Me oltiin Littoisissa, Littoisten järvenjäällä. Oltiin Fokkeri FR:llä siis talvisuon aikana. Ja me kahteen Pekkaan Pekan kanssa oltiin torjuntalennolla, niin tuli ensi vuonna 6 noita I-15 vastaan siellä vähän matkaa niin kuin tuolta Salosta etelään. Ja sitten tuli toinen satsi samanlaisia, en minä sitä esimerkiksi huomannut. Ja Pekka ammuttiin heti vastaan tullessa, niin se, minä näin kun se värähti tuolla tavalla. Ja se lähti menemään, minä sitä huomannut, minä rupesin näiden 6 kanssa sitten tässä ilmataisteluun. No, siinähän rupesi tulemaan turviin tietenkin, kun Helvettikatu, nehän kääntyy tällä viisiin ne iit ja Fokkeria ei saa kun suostutellen. Niin kävi, että minä luulin, että minä sain tänne sisälle ja minä koitin käellä siinä tappelun keskessä, että perkele, tuleeko verta vai mitä helvettiä tulee. Se oli hikeenä, selkään tuli hiki siinä, että veivas. Niin, kanssa ja kuinka ollakaan, niin siitä sitten, kun minä pukkasin alas, niin siihen aikaan oli Fokkerin perässä lunta, kun me jäältä siis ilman minkäänlaisia aurauksia tai muita toimittiin, niin minä kun pokkasin pokalleen, sen minä tiesin, miten se lähtee, että mutta kun äkkiä vetää sen, niin se lähtee kiertäessä, sain oikastua sen, niin silloin tuli lumet niskaan kaikki sieltä peräpäästä. Tuulilasi meni himmeeksi ja sen putsasin auki, niin kun minä menin pystyssä siinä, sain pystyä sen menemään näissä, niin kokoon Pekka teki justiin pakkolaskua sinne Paraisten järven jäälle.